Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Nyt tällä kertaa olisi tarkoitus tehdä vähän lisää venttiilikolloihin tilaa tuohon meikä koneen uusiin mäntiin. Eli jos katsoo tuon edellisen videon, niin siinä oli aika lailla huonosti tilanne venttiilille. Pakoventtiili mahtui kyllä aukeamaan siinä, mutta sitten tuo imuventtiili, kun pisti vanoksen siihen toiseen asentoon, niin eihän se kone edes pyörinyt ympäri siinä. Eli tästä ihan kunnolla tilanne venttiileille siinä koneessa. Ja tätä vähän kyseli ympärissä sitä hommaa, että paljon se maksaisi. Ja kysymys tosiaan silloin, kun ne männät tilasi, että onnistuuko niihin ne venttiilikolot tehdä. Mutta tosiaan se isommat venttiilikolot joko tehtaalta tai sitten jälkikäteen tehtynä, niin sen verran maksaa se koneistus ja vähän nihkeitä tekemättä. Mä ajattelin, että tehdään itse se koneistus niihin venttiilikoloja varten ja koneistus. Niin sitä varten tilasin Kiinasta tämmösiä inserttejä. Ne on Carpidi kovapala inserttejä. Niin huomaatte näistä harakan varpaisten tosiaan Kiinasta, että tää toivoo, että ei ole mitään koronavirusta tullut näissä mukana, mutta tämmösiä näin. Ja mulla oli haaveessa semmonen homma, että jos ottais, missä mulla on, tämmösen venttiilin tästä ja pistäisi tämän venttiilin sinne tyhjään kanteen ja sitten laittaisi tämän insertin tänne pohjaan jotenkin ruuvilla kiinni. En tiedä menisikö se noin vai noin, mutta kumminkin, että se olisi tällä jotenkin täällä pohjassa kiinni ja pistetään ne männät ja muuta paikalleen siihen ja pistetään venttiilistä porakoneella vaan jyrsästään vähän lisää tilaa sinne venttiilille, niin pitää katsoa mitä se homma onnistuu. Ja semmonen tässä olisi mulla suunnitelma, niin mä saataanpa tämä insertti tähän venttiiliin jotenkin kiinni, jos tällä saa jotakin jyrsittyä ja katsotaan sitten miten se onnistuu. Joo, eli tämmönen tuli nyt tästä tällä kertaa, eli tuossa olisi tosiaan tuo insertti paikallaan ja mä nyt otin 2 pientä mutteria tuonne ja hitsasin sinne kiinni ja ne on ruuvilla ja melko karun näköinen laitos, mutta en mä nyt näe mitään syytä miksei tämä mäntää tuosta söis, niin voin kokeilla vaikka tuossa penkkiparakonneessa, että miten tämä pelaa. No voi nyt vittu! Joo, se on taas tunti myöhemmin ja mä tosiaan kokeilin sitä, että pistää tonne kanteen paikalleen tämä ja sitten pistin jonkun romun männä ja kaikkea muuta ja porakoneella pyöritin ja se tainohtoo ainakin aluksi luistaa sillä vaan ja teen pikkusen tommoista lovia tuonne noin, että se tuo porakone taas paremmin kiinni, mutta ei se oikein tahtonut onnistua, että se niin kuin tästä vaan näkyy, niin se hyppii aika pahasti ja tuli vähän minkä näköistä jälkiä sattuu sille, että ei ole oikein hyvä ratkaisu pistää sinne kanteen paikallaan, eli pitää varmaan niin kuin aluksi yritin kokeilla tuossa penkkiporakoneessa, niin kokeilla siinä, mutta kun se meidän penkkiporakone ei pyöri siihen suuntaan, mihin tämä vehkeen laitoin, niin pitääpä tehdä uusi tämmönen vehe vielä ja kokeilasiko sillä jyrsittyä. Eli tämmönen ja tämä on nyt vähän tämmönen jalostettu malli, eli tässä oli tämä ensimmäinen versio, niin tää on tosiaan niin saatanan pitkä, että tämä heiluu miten sattuu tuossa väliessä istukassa tuossa porakoneessa, niin ei oikein hyvää, niin lyhensin ja sitten tosiaan tämä on nyt erinpäin, eli tämä oikeasti leikkaa sen kun tuo porakone pyörii, niin tämä jopa toimii, niin kuin näkyy, että mä oon jo kokeillut tätä. Tällä nyt jotakin saa aikaiseksi, että aina vaikka pirun aikaa vievä, kun se pitää koittaa tähdätä se mäntä justiinsa siihen kohdalle, että saa leikattua tällä just oikean kohtaan tuo venttiilikolo, niin työlästä ja hidasta hommaa on. Kyllä sitten kun saa kohdalleen, niin sitä raapii tuommoista reikää menemään, mutta kokeillaanpa tällä niin tehdä tuo homma, että eihän se joku 24 venttiiliä tehdä, niin jos saisi jyrsittää noita venttiilikoja. Sitten pitää varmaan, kun tuo imuventtiili on vähän isompi, niin imuventtiili tehdä vielä oma-asettainen työkalu, mutta katsotaanpa, jos me tällä saataisiin ottaa aikaiseksi. Ennen kuin ruvetaan pillaamaan näitä mäntiä meikäläisen omilla turauksilla, niin tehdään vielä semmoinen tarkoitus, että katsotaan mikä painoisia enemmän, kun ainakin tuossa edellisessä jaksossa monet kysyivät aina, että onko nämä kuinka tasapainoisia ja männät, että onko nämä kuinka paljon heittoa painosta mäntien välillä, niin ostin tämmöisen viimeisen päälle laadukkaan Preco-merkkisen vaan Ilotalosta. Tämä näkyy olevan 500 grammaa ja 0,1 grammaa tarkkuus tässä, että pitäisi ihan hyvin riittää tämän mäntien mittaamiseen. Ja mitä helvettiä, mistä on viroksi ja ruottiksi ja tuossa suomeksi? Siellä lukee suomeksi. No niin, kumminkin. 500 grammaa 0,1 grammaa tarkkuus, niin tämmöisellä laatuvehkeellä punnitaanpa, että kuinka tarkasti nämä on samanpainoisia ja männät, niin vilkastaanpa mitä se sanoo.
What? Kokkeliko näitä vehkeitä kukka? No niin. Nyt se en tiedä. Toivottavasti tuo näkyy tuo lukema näytölle, mutta laitapa ensimmäinen mäntä siihen paikalleen. 282 tasaan. 281,9 ehkä 0,1 grammaa heittua. 282 tasaan. Tehdään tarkka tämä mittari jo sitten oikeasti. Tää oli 2, mitä tämä oli? Tää oli se .9 oli tämä. .8. Tää ei välttämättä mennyt keskelle. 281,9. Tää oli se 282 tasaan. Joo, kyllä se ajattelee aika tarkka. No. Ei, siitähän tuli jo heittämällä lisää. Mitä menee? Kyllä se aika tarkka vehe näyttää olevan, että ihan luotettava ja sitten kun näitä vaihtelee, niin se 0,1 grammaa siinä ehkä tulee heittua. No joo, ihan aika tarkka on. Jep, eli mä nyt näitä mäntiä pyörittelin ees takaisin tässä näin ja tää ehkä 0,1 grammaa heittelee, saattaa heittää niinku mittaista välilläkin tämä vaaka tässä näin, niin sen verran heitteli kun näitä mäntiä kävi ees takaisin tässä läpi, että kyllä mä väittäisin, että tämä on 0,1 gramman tarkkuudella nämä kaikki on kohdilla nämä männät, eli siinä niissä ainakaan niinku painoheittoa ei ole ollenkaan, että jospa nyt vastasin kysymykseen, että kuinka tarkkaan mä painot kohdallaan näissä männissä, vaan se, että eikö mä ostin, en mä nyt ihan tätä videota varten, että mä oon punnitaan ostanut tänään, vaan nyt kun ruvetaan venttiilikoloa jyrsimään, että ne on meikäkin jyrsimmin jälkeen vielä tasapainossa, että jos joku on painava mitä kevyempi, niin ottaa sitä pois pikkusen ja tällä koittaa punnita ne kohdalleen. No niin, nyt mulla on tämä pekkiparakoneen pöytä käännetty siihen kulmaan, missä nuo venttilit on ja tämä mäntä pultattuna paikalleen tuohon ja tuo on nyt kohdistettu sillä tuo terä, että se raapii venttiiliuran reunaa tuolta noin aika täydellisesti siellä. Niin nyt sitä pitäisi ruveta vaan jyrsimään venttiilikoloa isommaksi ja nyt ruvetaan jyrsimään, niin jos sulla on herkempiä katsojia, niin kannattaa nyt katsoa muualle. Joo, sekka on ihan tarpeeksi syvää nyt, ainakin se on tuossa viivaan asti, missä pitäisi olla oikea nyt. Ja olipa loppuksi aika nopea se meni tällä terällä, vaikka se kuulostaa kamalalta, mutta ainoa, että tämä männän asettelu menee puoli tuntia tässä, että saa sen kohdalleen, niin siihen menee paljon aikaa. Mutta siinä on yksi venakalo tehtynä ja 23 vielä jäljellä, niin tässä nyt menee vähän aikaa, niin kelataanpa vaikka vähän eteenpäin tämä homma, että milloin ne olisi kaikki valmiina. Joo, siinäpä ne nyt oli se itse kun tekee, niin tulee just semmonen kun sattuu tulemaan vaan. Eikä hänestä ole ihan tarpeeksi lähde kohdalle, että se pitää sitten kaikki nämä siistiä nämä terävät reunat ja tehdä muutenkin kaikki tasakokoiseksi. Pirralla ja viilalla pitää ruveta käymään läpi ja tehdä näistä samankokoiset. Ja täällä tosiaan tämä puntarikin osti, että saa sitten punnittaa, että ne on samanpainoiset tämän operoiden jälkeen. Mutta mä nyt mittasin, ne pitäisi olla ainakin tarpeeksi syvää, että 3 milliä syvempi tämä imupuoli ja 2 milliä syvempi tuo pakopuoli, niin pitäisi mahtua nuo venttiilit hyvin aukeamaan. Nyt tosiaan nämä vaan siistimishommat jäljellä, että tämmöisiä ohuita seiniä ei kärsi jättää, että nämä tästä taittuu yli ja ottaa pyttyyn kiinni ja sen semmoista, mutta eikä se niin siitä, että kyllä mä uskon, että näistä vielä saadaan männät tuonne koneeseen tehtyä. Sitten seuraava homma, eli näette varmaan se edellisessä jaksossa se uuden kannen, mitä mä suunnittelin tuohon moottorin paikalleen, niin se on tosiaan muuten prima kansi, mutta jos katsot oikein tarkkaan, niin sitä puuttuu
venttiilit ja kaikki muut siitä kangesta. Ja se, niin se tuli semmoisenaan, siinä ei ollut mitään venttiileitä muuta paikalla, mä en tiedä mikä siinä oli homman nimi, mutta tässä kannessa on venttiilit ja kaikki rummut paikallaan. Mutta tämä muistaakseni halaki jostakin vesikanavasta. Mä en oikein kunnon halakeema. Mä en nyt äkkiseltä löytänyt tosiaan sanoista kuvaa, mutta kumminkin tämä on muistaakseni, mikä on Petri Oneessa, se 2.8 Kampura, niin sen koneen alkuperäinen kansi. Se kone tuli tosiaan meille, kun se vaan ei tehnyt muuta kuin keitti, ja se ei ollut oikein ihmikkä, kun se keitti, kun tosiaan kun oli noussut kierteen sitä lohkosta ja sitten tämä kansi oli halaki, niin sen takia se tosiaan tuli meille, se ei ollut sen Kampura vaan, mutta tämä kansi on jäänyt meille semmoisen sovituskanneksi, että hän käytetty pakosarjaa tehty sun muuta sovitukseen, mutta sitten tosiaan tässä on kaikki venttiilit nämä tallessa. Ja nyt ajattelin, että jos mä tästä ottaisin nämä venttiilit ja jouset ja kaikki kamat tuohon priimaan kanteen, mikä on, niin saisi tehtyä sitten uuden kannen tuonne. Sitten toki nämä venttiilit pitää leikata sun muuta, mutta se nyt on ihan muutenkin halusin tehdä sen. Niin otetaanpa tästä nämä venttiilit tosiaan ja siirretään tuohon toista. Ei oikeastaan siirretä, mä vaan otan ne irti ja vie nämä venttiilit ja kannen koneista monen saa leikata nämä venttiilit passaamaan siihen kantin kohdalle. Ja se, että nämä venttiilit saa irti, niin on sitä varten ihan uusi työkalu täällä. Tämmönen näin, ja tosiaan tämmönen M50 kansille taikka M50-sarja varmaan menee muitakin kansia tähän näin, mutta tämmönen venttiilityökalu, niin nää tarvii muuta kuin tuohon noin pistää ja painetaan vivusta ja sitten saa otettua venttiililukot pois tuolta. Niinkin näpsäkkäästi. Tää saisi olla ehkä mikä se läskisormi isompi. Kumminkin. Noin, se on sitä pois ja kaikki romut vekee ja sitten seuraava. Niin tällä ei mene kauan purkaa tämä kansi tai nämä venttiilit tästä pois. Näin, eli otetaanpa nuo venttiilit tuosta, tai jousat vekee ja sitten saadaan venttiilit pois. Sepä olisi nyt tyhjennettynä ja nuojaa tänne hallille ottamaan ja venttiilit lähtee tuo toisen kannen mukaisen koneistamolle. Ja no niin, se on pari viikkoa myöhemmin ja tää on nyt tosiaan se M50 vanoskansi, mikä silloin kaivettiin sitä varastosta ja kokeiltiin, miten venttiilit mahtuu aukeamaan sen kanssa. Niin tässä on tosiaan siitä toisesta romukannesta irrotetut venttiilit. Mä nämä putsasin karstat pois ja kiilottelin ja se nyt varmaan se kiilottelu on ollut mitään oikeastaan merkitystä muuta kuin tulee hyvää mieli ja voi käytellä tämmöistä mukavan näköisiä kiiltäviä venttiileitä. Mutta tosiaan, että nämä on nyt ne vanhat venttiilit putsattuna ja kiilotettuna ja pääasiassa nyt mä tein sitten, että saan ne karstat pois, koska karstahan voi olla, että se rupeaa sopivassa paikassa hohkaamaan punaisella ja ehkä aiheuttaa hehkutusyytytystä, mikä on E85 huono juttu. Niin aina sen takia mä halusin putsata karstat pois, mutta näyttääpä nyt tosiaan hyvältä ja tuli hyvää mieli, kun vähän kiitää venttiilit. Mutta tää on tosiaan nyt käytetty sitten nämä venttiilit, niin nämä seetit ja venttiilit käytetty tuolla, mikä Oulun turpa- ja sähköhuollolla konnestettavana, että niitä en tosiaan ruvennut edes läppäämään tai mitään, on ihan leikattu uusiksi ja näinhän tehty vielä semmoista erikoista, että täällä tämä itse seeti, niin tää on, onko se nyt R-seeti vai mikä on kumminkin tämmönen pyöristetty seeti, koska näissä alun perin on ihan vaan semmonen tulee suoraan ja yksi kulma ja sit se on suora, että yhdellä kulmalla oleva venttiiliseeti kautta istukka tai mikä helvetti se oikein nimi nyt onkaan on näissä, niin nyt tässä on vähän nykyaikaisempi pyöristetty tämä seeti, että onko se nyt R-seeti se oikein nimi vai mikä nyt onkaan, mutta semmoiset tähän tosiaan leikattiin, että se vähän virtaisi paremmin. En tiedä taas, onko tässä turpovehkeessä mitään hyötyä siitä, kun vaparissahan nyt saadaan joka paikasta kaikki mahdollinen irti mitään, mutta turpovehkeessä nyt saa vaan isommalla turbolla lisää tehdä, että tämmöisessä hirveä suurta merkitystä. Mutta tosiaan ei sit oikeasti ole maksanut juuri mitään ekstraa, niin tehtiin semmonen. Ja sitten tosiaan nämä venttiilit leikattiin uusiksi ja näihin on tehty vielä semmonen, että normaalisti tuo tiivistyspinta on tässä venttiiliseetin keskellä, niin se on nyt siirretty tänne ulommaksi ja se kans pitäisi virrata paremmin ja se melkein vissiin vähän niin kuin tulee sama efekti kuin laittamalla isommat venttiilit, mutta nyt on tehty
näillä samalla venttiillä tuot vaan siirtyy tuo tiivityspinta tuonne ulommaksi. Että se sanoo ainakin se äijä siellä koneistamolla, että varsinkin noissa jokkisvehkeissä saatu hyviä tuloksia tämmöisellä ratkaisulla, niin tehtiin nyt tähänkin tämmönen homma. Mutta sitten tosiaan, että miksi nyt alun perin käytettiin koneistamolla, niin nuo venttiilit tosiaan eri kanneista, niin ne pitäisi saada tähän sopimaan. Ja nyt saattaisi saada varmaan itse läppäämälläkin, mutta se, että sitä kun ruvetaan läppäämään, se tiivistyspinta tahtoo levitä niin leviksi sitä, että se ei enää sitten pidä kunnolla ja sieltä asetu niinku, nyt kun se on niin kapia tiivistyspintaa sitten kaikki uusiksi, niin tämä venttiili läpsähtää tuolla viimeisen päälle kohdalleen kerralle tuonne, mutta sitten jos tosiaan ne vanha kulunut leviä tiivistyspinta, niin se tahtoo, että se sillä kuulee oikein, että se aina hakkee vähän paikkansa, kun se läpsähtää tuonne paikalleen, niin se saattaa aiheuttaa semmoista, että se vähän röplöttelee ja tulee se tupsaattelee putkesta tyhjäkännillä, kun ei venttiili tiivistä. Vaikka sinänsä tehoon ja päästöihin ja mihinkään ei välttämättä ole mitään vaikutusta, mutta kuulee sellaisesti tyhjäkäntillä, että se vähän sellainen tupsaattelee se putkesta sun muuta, niin sen takia on hyvä tuommoiset uudet leikatut seitit tuossa venttiilissä ja tuossa kannessa on ja ne kapia tiivistyspinta, mistä se ottaa, niin sen takia uutta. Mutta nyt kun tässä tehty nämä seitit ja kaikki niin hyväksi, niin katsella, että tänään voisi tehdä jotakin vähän muutakin parannuksia, kun ne on aika karut osa näistä. Niin jotkut kanavat, tämä on oikein hyvä tämmönen ja pehmeä kanava. Tässä nyt ei ole oikeastaan suurta vikkaa, mutta sitten taas jossakin kanavissa on oikein tämmöisiä pahoja terävää, niin kuin tässä taas tuntuu tuossa mahdoton pykäämä tuossa yhdessä kohdassa, niin jos sen verran uskaltaisi, että ottaa sitä pykäämiä ainakin vähemmäksi täältä, että ne ei niin tekisi pyörteilyä sun muuta oireita sinne. Että mä en nyt oikeasti osaa mitään kantaa portata, niin en mä rupia mitään isontamaan ja muuten taas, että taas turbovehe, niin onko sitä mitään merkitystä, mutta sen verran, että kun kertaa nämä seitit ja muuta tehtiin niin kunnolla, niin otetaan vähän noita teräviä reunoja ottaa pois ja varmaan nämä palotilaistakin rappaa nämä karstat pois tässä vaiheessa, niin saadaanpa viimeisen päälle hyvä kansi sinne mutta tääpä nyt jos numeroista nuo venttiilit, ne menee oikealle paikalle ja nuo venttiilit tekee ja sitten rupeaa vähän pirralla käymään läpi tätä kantaa. No niin, sepä nyt pari tuntia myöhemmin ja mä uskon, että nämä kanavat nyt mulle välttämättä, että ne on nyt pöly ja paskan peitossa, että tätä oikein saa niin selvää siitä ainakaan ehkä tuossa kameralla, mutta nämä imukanavista kaikki ne terävät reunat, mitä siellä näkyy, niin otettu ja nyt kaikki tunnustaa tällä oikein mukava pehmeiltä ja sulavilta täältä nämä kanavat kun tunnistelee, mikä on niin pääasia. Eli periaatteessa siis tosiaan ne terävät reunat ja valupurskkeet sieltä pyydettiin pois, sitten vielä tätä seetiä kannen tätä liitosta sillä lailla pyöritteli ympäriinsä, että sen saa tasaisemmaksi, kun näytti, että ei tehtaille nämä seetit oikein istunut tämä kanava reijän kanssa, niin sekin on sulla tasoitettu. Että en muuta ruvennut tekemään, se vähän tahtonut tämä kansin porttaaminen, että jos siitä ei tiedä, niin sitä ei varmaan kannata tehdä, koska se vaan huononee sitten se kansi siitä. Niin sen verran tosiaan vaan nyt on tehty tämä niin tunnustaa tällä tasaiselta ja voisi kuvitella, että se ilmavirtaa hyvin. Että en ruvennut isontamaan tai mitään kanavia, että se äkkiä menee vaan huonompaan suuntaan. Että eiköhän siitä mene. Ja pakopuolella oikeastaan ei semmosia teräviä reunoja tai puskajälkiä näkynytkään, mitä täällä imupuolella näkyy, että sieltä on tosiaan vaan vähän silotettu kohtia tuolta ja pääasiassa niin karstat otettu vaan pois, kun tosi paksu, toista milliä paksu karstakerros oli täällä pakopuolella, niin ne on ainakin nyt hinkattu pois, että siitä jo ainakin kanavat isonee, jos ei mitään muuta, mutta eiköhän se nyt vältä. Ja mä käytin ihan vaan tämmöstä Ilotalosta ostettua Tamforsen remelikopiota, mikähän maksoiko tämä 19,90, että ei hirveän kallis vehe ja on tämä yllättävän kauan mulla kestänyt ja ihme kyllä tämä on suora tämä istukka ja tässä klappi ja sun muuta, että 20 vehkeeksi yllättävän hyvä kapistus tämä on ollut, että jos vaan tarvii tämmöistä remeliä tai remelin tapaista, niin puuilon tai mikä ei tuu Ilotalo onkaan, niin tämä näyttää olla ihan hyvä. Että ite en tästä Dremeli-työkalutyypistä tykkää ollenkaan, kun tämä tahtoikin ainakin jos yhdellä kädellä käyttää, niin tämä saattaa äkkiä hyökkiä joka suuntaan, niin saa olla saatanan tarkkana ja kahdella kädellä täysillä ohjata, että tämä ei karkaile. Että
ottaa rälläkän kätteen, niin tuntuu tarkemmalta vehkeiltä, mitä tämmönen vaikka voisi äkkiseltä kuvitella toisinpäin, mutta kyllä se kun oikein tarkkaan kahdella kädellä piteli, niin onnistui tällä. Ja sitten näytösti ostin tämmösen, tai se mun 2 ollut tämmöstä settiä alapoja, missä on kaikenmaan työkaluja, vaan näissä ei oikeastaan mitään muuta niinku tarpeellista ole, kun täällä mukaan tämmösiä jyrsintäteriä ja muuta, millä ei tee mitään. Ja nämä kiviterät, mä en tiedä, että mitä hänellä on tarkoitus niinku tehdä. Ja nämä kiillotushommatkin on aivan höpöä, mutta nämä mikä on tämmönen rulla, hiemupaperia ja niille tämmönen istukka, niin nämä on ollut yllättävän käteviä moneen paikkaan. Tässä jostakin ostaa iso pussukka näitä ihmeen rullia, niin pystyy yllättävän paljon tekemään. Ja sitten toisekseen tämmönen ihan aito ja tremeile taas, niin tämmönen, tää on joku tämmönen kova palaterä. Vähän samannäköinen mitä tuossa halapisatsissakin, mutta tämä oikeesti syö alumiinia niin voihin uppoas, että tällä saa niitä, mitä oli niitä isoja teräviä reunoja, niin tällä näin veteli, niin upposi tosiaan niin voihin ja ne se on hyvin äkkiä niin terävät pois sitten tuolla hiemupaperilla siisti, niin tämmönen yllättävän hyvä siinä, kuinka pikkunen tämä on, niin ainakin tätä alumiinia syömään. Ja sitten viimeisenä tämmösiä Dremelin tämmösiä, mitä nämä on piikkilankalaikan näköisiä tämmösiä, niin nämäkin yllättävän hyviä ainakin karstaa poistaa. Nämä oikeastaan alumiinia syö, mutta tuon karstan poistaa ja tekee se kiiltävämmän pinnan, niin ne oli ainakin tuohon pakopuolen putsaamiseen ihan hyviä. Tuossa halapisatsissa tuli samanlaisia, mutta niistä lenkin nuo langat ihan heti helvetti, että niille ei tehnyt yhtään mitään. Tämä Dremeli aiot yllättävän paljon paremmin toimii. Mutta mä veikkaan, että kansi on tosiaan siinä nyt, että pitää putsata kunnolla tuo ja sitten ruvetaanko varmaan seuraavassa videossa kassaamaan, kun tämä on mennyt aika paljon pitemmäksi, niin putsaillaan tämä sitten ja lyö venttiililtä kaikki romut paikalleen tähän, että kansi on siinä, että eikä tässä oikeastaan muuta kuin nuo männät enää jäljelle. Nyt alkaisi nämä männätkin olla asennusvalmiita, että nämä ei edelleenkään näytä mitenkään uskomattoman nätiltä, mutta ainakin nyt kun tällainen kädellä kokkeilee ja näin, niin tää tunnustaa sillä, että tässä ei ole semmosia teräviä reunoja. Ja sitten tosiaan niin tuossa ainakin yritin ottaa videota, niin nämä mikä oli tässä se ohut seinämä, niin se on otettu pois, että se ei lähde sitä taittumaan. Ja kaikki terävät reunat on pyöristelty ja koetettu tehdä samankokoiseksi tässä, että nyt oikeastaan nyt mä ainakaan keksi hirviästi mitä enää pysty tekemään, että nyt niin venttiilit mahtuu oikeasti kunnolla aukeamaan siinä ja tosiaan nämä on tehty sillä, että ei pitäisi olla moottorin käytössä mitään ongelmaa näistä, että tai katsoa, jos mä keksin vielä jonkun keinon, millä mä ehkä sais vähän professionaalin näköiseksi, kun nämä just näyttää oikeasti sillä, että teen itse ja säästin mallia nämä venttiilikolot tässä näyttää. Mutta se on tosiaan ihan vaan turhamaisuutta saahan nämä paremman näköiseksi, että ei sillä varmaan niin toiminnan kannalta ole mitään merkitystä. Että saatan pistää tämmöisenä paikalleen tai sitten jos mä keksin jotakin, miten nämä sais vielä nätimän näköiseksi, niin mä teen mutta saattaa olla, että laitan tämmöisenä tosiaan ja en mä tajannut näitä sen kummemmin muuta tehdä. Että pitää olla tosiaan sillä vaalla käydä läpi, että jos näissä on eroja nyt painoissa, niin vähän sitä tasapainotella nämä näin, mutta no mä uskon, että tämä video on venynyt sen verran pitkäksi, että eiköhän pyssätetä tähän ja kasataan sitten seuraavassa videossa tämä moottori loppuun.